Okei, mä rupeen RP:ttää omessa. Se Nando. Se... Heippa! Mitä?! Heippa! Skippaa mut. Damn! Damn! Mikä ikäisiä te ootte? 19. 20. Blessed. Missä päin te asutte? Lappeenrannasta. Ei vittu! Lappeenrannasta! Bro, skippaa noi! Ne oli ekat täysikäiset, mikä mä löysin, mutta noi on Lappeenrannasta. Ei hirveen huonommin olisi voinut mennä. Damn! Tuplahaukka edestä! Moro! Äijä on unit! Perään mäkin rupeen testoilemaan. On kovasti. Daniel Sorvali donated 2 euroa True Super Me ollaan Chat. legit yht isoi, broidi. Joo. Legit ollaan yht isoi. Ei, mä oon se sellaista muistaakseni vuosi sitten ja mä annoin sulle senttejä livessä. Sano mulle senttei. Mä en kyllä muista. Voiko nännittää vähän? Nännitä vähän. Haluatko uudestaan Nännitä vähän. Nännitä nyt vähän! Nännitä vähän! Vitus. No. Embarrassing. Hey yo, what up baby girl? No moi! Mikä ikäinen sä oot? Oletko homo? Chatti, miten toi mun wrist stare ei toimi? Myötäkää toi mun wrist stare on hullu. Miten toi ei toimi? Miten toi legit ei toimi? Chatti, tuolla pystyy rissaa vaikka äijän legit. Mä oon 13. No mut toi oli äijien välistä veljeilyä, chatti, toi ei oo paha. Toi on äijien välistä veljeilyä vaan. Päminy. Se on normaali. Häh? Haluatko nähdä mun perseen? En. Ei vittu, mä oon ihan Dudsonipäissään tänään. Chatti, mä oon aivan Dudsonipäissään tänään. Mulla tulee nää samat vitun Dudsonin lapset. Yo, what up? Mikä ikäinen se olikkaan? Mä oon 06. Mikä ikäinen se olikkaan? Mä oon 06. Chatti, vittu 06 niin lähellä! Toi oli niin lähellä, chatti! Damn, toi oli niin lähellä! Mä rupesin laskeen sellainen onko jo. Hello baby girl. Mikä ikäinen sä oot? Joo, 16. Oli kiva nähdä sua täällä. Moro. Äijä, mikä on sun lempimaito? Mikä on sun lempimaito? En mä tiedä. Mikä sun lempimaito? Rasvaton, kevyt maito, täysmättömaito vai joku piimä? Voin tehdä tunti. Mikä tunti sä teet? Okei, nyt on stuntti. Nyt haisee stuntti. Back. Damn! Jos vedät ton tasaisella lattialla, niin mä lupaan, mä annan sulle 5 euroa. Vedät tasaisella lattialla, saat femma.
En mä uskalla. Damn! Moi. Moi, mikä ikäinen sä oot? 18. Mä oon etsinyt sua selvästikin täällä koko illan. Sä oot se, ketä mä oon etsinyt koko illan ja mä haluan kysyä. Onko sun vanhemmat jotain terroristeja, kun mä haluaisin räjähtää pommin sun sisään, broidi? Damn. Where is kysymysmerkki. Legit. Mispäin sä asut? Mispäin sä asut? Vantaalla. Mispäin Vantaa? Tässä rajalla, melkein tiiäks Keravalla. Okei, eli et myrtsis, sä asut hyvällä alueella. Okei, I let that slide. Vantaa on vähän sellainen, tiiäks, ehkä ongelmia, mut hyvä alue Vantaa, mä oon all good tän kanssa. Mitä sä teet tänä kauniina perjantai-iltana Ome-TV:ssä? En mitään oikeastaan, mulla on tylsää. Voiko sä ottaa sun maskin pois? Ota, sun käsi estää sun naamaa. Sun pitää tehdä näin. Se menee pois. Tälleen. Toi estää sun naamaa. Tee näin. Damn! Onko sulla IG:t? No, sä lisäsit mut Tinderissä kerran. What? Mä en muista tollasta. Mut mikä sun IG on? Mä voin kirjoittaa. On edes, miten tää toimii? Tolleen. MMO-alaviiva. Mä en oo kyllä käyttänyt sitä varmaan vuoteen. Siellä on, tai siis päivittänyt sitä niinku. Oh my god, sä oot niin funny. Kato, sä seuraat mua. Funny! Hei, mitä toivottavasti, hei, mä laitan sulle IG:s viestiä, toivottavasti nähdään joku päivä Vantaa hyvillä alueilla, baby girl. Joo. Damn! Mulla on niin vermistä! Mulla on niin vermissä! Eka täysikäinen ja mä bägään sen. Eka täysikäinen ja mä bägään sen, myönnä. Eka täysikäinen ja mä bägään sen. Chatti oli näin lähellä, että mä olisin ruvennut itkeä, kun mua pelotti niin paljon. Siis naiset legit on niin vitun pelottavia, hyi helvetti. Hello. Mikä ikäinen sä oot? Mä oon 15. Näytä pala! Ogo. Damn! Okei. Mikä ikäinen sä oot? 6 ja sä oot noin revitty. Damn! Mikä ikäinen sä oot? 09. AVG levavieveri. Ota kerran vielä. Tykit. Voiko... Onko hyvää leipää? Ihan hyvä sämpylä. Mikä on maku? Juusto pekon. Onko toi Lidli? Kyllä. Kiitos kuski. Hello, baby girl. What the fuck? Damn! Miten toi antoi mulle what the fuck ja skippas? Toi oli vielä täysikäinen, tuolla oli tatuointi. Tekijä nyt. Näytä pala. Damn! Miten täällä on tänään näin revittyjä äijii? En mä tiedä. PT. Saa ottaa kullin lutkutusta. Oh no. Joku raja. Leva. Sä tulit vähän kesken hommia. Sori. Leva, mä keksin tunti. Mä nyt keksin. Noniin, näytä. Sä tiedät mitä mä meinaan. Onko tunti? Onks tää vähän liian rauha? Heitä rinkula. Sellainen. Mä en tiedä pystykö rinkulaan, mutta siinä on. Rexona! Tää tulee vitun kovalla paineella. Restin piistää äijää. Oh shit! Oh no. Minkä makunen? Mennä.
Black and white. Ei tässä lue mitään, tässä lukee vaan black and white. Black and white, no kuulostaa hyvältä. Kiitos tuntista. Kiitos. Kiitos. Hei Venä! Hei Damn. Leo! Hei! Damn! Hei Dudesoni! Mulla on sulle stuntti. Äijä veti! Jotain vittunu... Ei toi mitään Venä. Ootapa. Mitä stunttia sä suunnittelet siellä? Venä. Mitä vittu tää Dudsoni tekee? Älä kuole Dudsonin lapsi. Älä kuole Dudsonin lapsi. Oliks hyvää? Ei. Vittu sä oot kyllä yks saatana Dudsonin lapsi. Kantiin testaa Venä. Ihan hyvä. No ei näyttänyt edes pahan makuisilta. Ei oo pahan makuisia. Kiitos tuntista Dudson. Näytä sun kieltä. Sulla on kunnon mällit sun kielessä. Damn! Hyvä stuntti. Mä antaisin tolle 9,7 pistettä. Kuski kuolee! Sätti tää Dudsonin lapsi tekee kuolemaa. Et sit kuole mun livessä. Mä en ottais mitään syytteitä sun kuolemasta. Et kuole mun livessä! Mä en ottamassa mitään syytteitä, jos sä kuolet. Et kuole mun livessä. Ei enää, Akse, ei enää. Chatti se kuoli, nyt vittuu. Oh no. Chatti, ei kai toi kuollu.